Telkkari. Niin. No niin, eli sitten mennään mihinkä? En mä tiedä. Play demo. No niin. Nyt se lataa sen siihen. Taas nyt. Play demo. Okay. Nyt se lataa sitä ohjelmaa. Kestää jonkin aikaa. Varmaan Xboxilla tämä kestää niin se sekunnin, kun se lataa sen pelin siihen. Tai se on siinä saman tien. Tässä tullaan just siihen, että nämä pelit kehittyy koko ajan nopeammin kuin mitä nämä koneet kehittyy. Niin pelikoneita, niin monet joutuu ostamaan niitä niin kuin aina vaan uusia ja uusia. Jotais nyt. Mitä kaikkea muuta täällä on? No saatan. Miksi tässä on 2 tämmöstä? Joo, siinä oli vahingossa 2. Se saattoi hidastaa sitä. Hommatan pois. No, johon alkoi nopeutua. Sä voit neuvoa mulle tavallaan, että minkälainen se maailma on, niin mä voin yrittää sitten mennä eteenpäin. Okei. Miten tässä liikutaan? Tällä äsken oli joku ihme kana. Hyppeli täällä. Okei. Tässä liikutaan, kato näin, että mennään näin ja näin. Mutta sitten eteenpäin pitääkin mennä täältä näin. Ja se on mulle vaikeaa, kun mä oon oikein vasenkätinen. Mitä tälle kanalle voi tehdä? No, ei oikein mikään. Onko se muuten vaan se? Joo. Tuhoa puu. Mutta vaikka... Miten mä voin tuhota ton puun? Destroy the tree, hold down left button. Se tarvitset jotain hakkua tai jotain kirvestä, niin sä saat sitä hakattaa. Okei. Ja jos sä hakkaat sitä keskeltä, niin se silti on... Hei, tuossa on arra. Sä voisit avata. Onks tuolla arra? Joo. Ton voi varmaan ampua. No, miten se ammuu ton? Noin. Mitä tosta tapahtuu? Sä saat sen tuonne. Nyt sä alat rikkomaan maata, joka on ihan mies. Sä voit ampua tuohon puuhun, niin sä voit saada. Ei näköjään tuo. Miksi sä tuohon tuota maata? Mä pääsin sen luokse, kun mä ai niin, eikö se ole? Mun piti mennä tästä näin ja sitten taaksepäin. Mitäs taaksepäin? Sivulla mentiin noin ja noin. Kato, tästä Aasta mennään tonne ja sivulla näin ja sitten minne meni taaksepäin. Okei, nyt hypätään tästä siksi. Noin. Miksi mä pääsin sinne? Mutta voit sä ampua sitä kanaa, niin sä... niin sitten kun se kuolee, niin sä saat siitä nahkaa. Se on aika hyvä. Ja tuolla on susi. Nyt mä jos sä pääsin. annat sille 2 luuta, niin sitten sä voit... No niin, nyt mä pääsin ton areaakun luokse. Tää on ihan syvältä, kun miten tää aukeaa nyt tää areaakku? En oikein tiedä. Ampumalla. Niin näköjään. Eikö se tämmöiseltä kanaa, niin sä voit saada nahkaa ja... En tiedä. Minne se kanalahti menee? Haluan mennä katsomaan mielestä tuolla meren ääressä. Siellä on paikka tuolla. Hei, tuolla on susi. Mitäs sillä on? Sä voit
ampua sen tai sitten kesyttää kahdella. Destroy the tree, hold down left. Elikkä jos mä pidän tätä ja sitten ammun. Tossa. Se on suuri. Niin se paljon. Sä voit vaikka ampua sen. Mä ammun, mutta kun ei tapahdu mitään. Elikkä siltä ei tapahdu mitään muuta kuin menee elämiä. Tuolla lukee 3 tuolla. Haluan nyt mennä. Että tuolla on 3, se tarkoittaa, että sulla on noita soistoja 3. Tästä ei pääse missään. Voiko näitä maailmoja tehdä itse? Sitten täytyy rakentaa aika paljon. Että kun mä oon nähnyt semmosia juttuja, että joku on tehnyt kauhean ison maailman. Sitten sillä on ollut paljon vaan niitä rakennusaineita. Täältä pääse mihinkään. Tuolla on joku sika. No siitä saa kyllä aika paljon lihaakin, niin se kannattaa ampua. No miten se ammutaan? No sä täytyy ampua siihen. No ei tapahdu mitään. Olen sikan polonen. No nyt sä löysit. Ja nyt. Ei voi tilanne. Nyt se lähtee sulta pakoon. Mä menen sen luokse. Lähtee pakoon. Tuo on enemmän sikoja. Tuo iso on se. Sulla on näköjään pikku poikainen. Kauheeta. Se ei tykkää musta. Niin, koska Se pienenee, kato. Niin, ja sitten kun se on tarpeeksi pitkä. Kuoliko ne kummatkin? Mitä niistä nyt seuraa mulle sitten? Eikö täällä? Eikö sä saat lihaa siitä? Sait lihaa siitä. Tulle tuli 3 lihaa. Ja tosta sä saat villaa. Tosta lampaista. Okei, tuossa on sika. Ja se on vauva. Se on niin suloinen mun mielestä, että mä en kehtaa ottaa ton vaikka. Tässä sä voit tehdä myöskin itsellensä siivet. No sitä vois keriä sitä lammasta, mutta se täytyy ampua. Koska siitä saa tarpeellisia aineita. Lähtee opettelemaan tämän perusteella ampumaan niin kaikkia eläimiä, mitä sä nähdään. Niin kiva peli oikeesti. Ei sun tarvitse tehdä, jos sä et halua. Kyllähän mä totta kai mä haluan. Niin, niitä pystyy kesyttämään. Mutta joita ei pysty. Tämä ei pysty kesyttämään. Sika pystyy kesyttämään. Joo, mutta mun tarvii 2 oppia takaamaan niitä. Mä kehittää. Ne on ihan tommosia, että ne ei vaan karkaa. Ne vaan jää noin niinku ammuttaviksi. Aika hassua. Sä sait villaa, ota toi tuolla. No. Pitäis varmaan pelata hiiren kanssa. No niin. Nyt sulla on 2 villaa ja sitten äsken. No mitä mä teen niillä kaiken maailman villoilla? No sä voit rakentaa kaikenlaista. Sä voit rakentaa kaikenlaista. Täällä on vettä. Voiko sinne mennä? Voit. Okei. Että voi mennä vaan Okei. Voiko kaloja ampua? No voi jos saa. Mä en tiedä mistä ne yleensä saa.
Sitten tässä on semmoista laavaa. Mutta jos menee luoralle ja menee laavaan, niin voi olla vaarallista sitten laavasoihkussa. Sä voit... Joo, toi kannatti. Mä suosittelen nyt uidenrantaa. Ja sitten Miksi mä pääsen sinne? siksi, koska sun kun päästä sinne. Sä voit vaikka hakata tuota kiveä. Eikö joo, se on kiveä. Voiko tänne hukkua tänne veden alle? Mutta joo, siinä näköjään tuommoinen noita ilmakupia vähän häviää. Niin, sitten kun noi kaikki on lähtenyt pois, niin sitten sä, Kun mä niin sitten vajoon sä tänne. hukut sinne. Nyt kun mä vajoon, mä en pääse täältä mihinkään. Ai ei kun joo, tässä piti painaa Akkia. No nyt lähti. Nyt oli vähän. Mä saan tässä vähän happea äsken. Noin. Mä en vaan näe mitä. Sä oot niin pohjassa, että sä... Sulta meni elämiä. Minkä takia? En mä oikein tiedä. En mä näe mitään, mistä täältä pääsee pois. Sä oot niin hyvällä miten. Joku ampuu kyllä. Se on ollut pahista. Noniin. Se oli mun ensimmäinen peli. Sitten mä voin tän tästä analysoida. Se oli skeleton. Eli tässä on paksia, koska skeleton tarkoittaa ulkoa. Noniin. Okei. No niin, tää kesti 12